Joo, Paskala tässä on. Ja, normaali arki, että käypä välillä kakaalla. Enää pahat pää. Tuossa joskus tämä aatohommo, nyt kahtenut saattaa jopa olla, että Volvo. Volvo voisi olla kanssa yksi aato, vaihtoehto. Että mitään ei sulle pois. Joo. Emäntä lähti tuossa lasten kanssa uimaan ja uimahallille ja minä lähdin käymään nyt kaavassa. Pitääpä se kirpputorilla käyväkin tänne, vaikka suunnittelitte tänne väliin. Mutta käyn vähän nyt samaa. Pitää käydä tankkomassa Opelia ja näin nykkistä. Tässä tullaan varmaan semmoista tähän nyt tämän päivän tämmöistä sekaa pätke. Mutta ei. Sekaa pätke tämä loppupäivän pätket. Vähän sitä sun tätä, että. Tai vaikka mistä. Kakaallekin. Paskala istumista ja vähän joka puolelta. Niin se pitää ollakin, niin sitä tässä elämässä on, niin sitä ollaan vähän siellä sun tiellä, että välillä istutaan paskalla ja välillä nussitaan ja kaikkea tämmöistä perussettiä. Mitä elämään kuuluu? Mihinkäs vittu minä olin nyt menossa? Onko minä näin sekaan sitten tuossa? Eikö niin pitää nyt ensin käydä siellä kirpputorilla sitten. Huomenna vois sitten niin Masterchefissä mahdollisesti tulla mokkapaloihin. Mokkapalojen tekoon. Se on sitten viikon ensimmäinen Masterchef-jakso ja varmaan viimeinen tälle viikolle. Vittu, mun näin tässä kamerassa, kun mulla on aina sormet osuu just tohon mikin pieleen. No ei noin monesti ole sillä osunut, jos on ollut häärehtimään, mutta vaikuttanut tohon iänne, mutta tässä on noita mikinreikiä, niin kaksi vierikkaa. Aika isot on ne mikinreijät. Niin aina kun pitää, niin kiinni tuosta, niin mä roopan, olette sormit peiten niitä saa. 40, 50, 50 ja kolikota tullut 4 euroa, niin 54 euroa. Oli päivän saldo. Perkele. Talohommasta ei ole vielä kulunut mitään, että käsittämä siitä jalankulukia. Niin ei ole talohommasta kulunut mitään vielä, että kyllä uskon, että viimeistään ensi viikon alussa sitten kuulut. Siinä tosiaan muutama muukin kahtoja ollut, niin se on aina vähän sitä arpomista. Mutta jos ei sitä, niin sitten pitääkö täällä jotain muita sitten. Nyt joskus. Joskus sitten tärppää, mutta toivottaa, että tuohon osuu se. Pes vittuun tuota kerrostalosta. Joo, katsotaan tähän loppuun vielä kaappakaski. Seippää. Taikanusta. Itse en nyt tuota kyllä oikeastaan syö, että minä syö sitä tummaa ruisleen. Siinä on kaakka tuota leipontakaakkaata. Korkealaatuinen kaakka ja sitä tullaan sinne mokkapalloihin. Tomusokeria, sitäkin tullaan mokkapalloihin. Sitten on tuossa hyvä tarjous. Kulta Katriina. Premium. 3 pakettia on kyllä. 3 petykkätä kymmenes. Tuostahan näkyy sitten kanssa, niin tuossa on niinku, tuossa näkyy, niin siinä on perkulaattorinkin kuva. Perkulaattori. Pystyy sitä, että se on vähän tarkoitettukin siihen. Sitten on Meijeri Voi. Tää on leivonta Flora normaali suolla. Suomen ostetuin margariini. Itse asiassa näitä vuotakin, niin tämä Meijeri Voi on terveellisempi kuin tämä. Tämähän on kanssa keinotekosta paskaa. Sitten sitä oikeeta maitoa. Punaista. 3 pötykkätä. Ja sitten on vesipurkki. Emäinen vesipurkki. Lapsettiin jo tuota punaista maitoa. Ne ei tykkää mistään, mutta punaista. Se tietää, että siinä on vielä tomusukeri ja toinen puoli pötykkä.
emänälle. Teotu. Vittu, jääkö se? Tippuko se korkki johon jo, saatana? Saatana! Tämähän on vittu kuin kullin pie. Sen näköinen. Ei vittu. Se hävi, joo, se jää sinne kaasti, onneksi tipahti saat. Sitten on kilon paketti tuota kermajuustoa. 60 vuorokautta kypsytetty juusto. Ei kaata. Kiitos. Semmoset. Semmosia ostoksia tällä. Ja tuota ne mitte. Tuitaan tosiaan kirpputurirahoja sitten, niin niitä minä opetan nyt sijaan sitten tuonne aatokassa. Semmoinen kassa on sitten, että mihinkä sijastetaan aattorahaa. Mutta ei mitään. Minä lopetan tämän päivän näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.